Minä olen herra Haaste ja kerron teille totuuden. Sinulla on vain yksi elämä ja yksi ura. Et voi tehdä mitään muuta. Robotit ovat pahoja. Sano ei roboteille. Tässä näemme normaalin, alamaisten täyttämän maapallon. Katsokaa mitä tapahtuu, kun maailmaan lisätään robotteja. Robotit leviävät joka paikkaan ja ne vievät kaikki työt. Koko maailma ajautuu kaaokseen. Siinä näitte. Kaikki tämä pohjautuu faktoihin, jotka olen itse sanonut. Muistakaa, yksi elämä, yksi maailma, yksi ura. Robotit vie kaikki työt. Miksi mä edes opiskelen? Ei mulla ole tulevaisuutta. Tervehdys! Mikä ihme sä oot? Minä olen O5AT ja minä voin auttaa sinua, Mari. Nyt mä oon tullut lopullisesti hulluksi. Mä juttelen jonkun random robotin kanssa, joka ilmestyi tyhjästä, joka tietää mun nimen. Minä autan sinua pohtimaan omaa osaamisidentiteettiäsi ja näkemään tulevaisuuden mahdollisuudet. Mitä? Mä en tajua yhtään mitään. Mitä ihmeen robottipropagandaa tää oikein on? Mä en edes tykkää roboteista. Te viette kaikki työt. Mä en halua olla missään tekemisissä teidän kanssa. Hei, oota. Älä mee. Tää ei mennyt ihan niin kuin piti. Mikähän se osaamisidentiteetti on? Jotakin mun osaamista varmaan. Ja identiteetti, jotakin mitä mä oon. Hei Mari! Voi kauhea! Taas! Lopeta toi mun säikyttely. Mä yritän opiskella tässä. Ei mulla tällaiseen aikaa. Hei oota! Sori, et säikytin. Mä vaan haluan auttaa sua näissä osaamisjutuissa. Tehänkö sellainen diili, että mä kuuntelen sua hetken aikaa ja sit sä jätät mut rauhaan? Okei! No, mitä kerrottavaa sulla oli? Kaikella sun osaamisella on merkitystä tulevaisuudessa. Ja se osaaminen voi olla mistä tahansa hankittua. Ai niin kuin kouluopinnot ja tutkinnot vai? Ei pelkästään koulujutut, vaan ihan kaikki mitä sä osaat. Vapaa-ajallakin opitut asiat on sun osaamista. No toi on kyllä aika jännä ajatus. Sittenhän mulla on aika paljon osaamista. Totta. Osaaminen voi olla piilossa. Et ole ehkä hoksun ajatella sitä. Jokin harrastus esimerkiksi. Okei. No sometuksessahan mä oon aika kingi ja osaan striimaa. Mut hetkinen, te robotithan viette kaikki työt. Mä opiskelen ihan turhaa. Kuitenkin jään työttömäksi. Ei me robotit kaikkeen pystytä. Työelämä muuttuu tulevaisuudessa ja kyllä sulle löytyy tekemistä. Pääset hyödyntämään sun taitoja ja oppimaan siinä samalla aina jotain uutta. No, sä ootkin aika positiivinen robotti. Kerrohan mulle, mitä mun pitäisi osata tulevaisuudessa. Sä tarvit tulevaisuudessa semmoista ammattirajat ja lokeroinnit ylittävää osaamista. Sä käytät sun kommunikaatiotaitoja ja yhteistyökykyä. Sä teet työtä tiimissä. Ja sun ei tarvi osata kaikkea, koska sulla on tukiverkostoa ympärillä. Esimerkiksi kavereita, kollegoita ja somea. Sä työskentelet erilaisissa ympäristöissä, toimit joustavasti ja erilaisten ihmisten kanssa. Myös kyky kehittyä jatkuvasti ja tuoda oma osaaminen esiin on tosi tärkeitä juttuja. Ja muista, kaikki tää osaaminen on siirrettävissä. Voit käyttää samaa osaamista ja vahvuuksia useissa eri työtehtävissä, useilla eri aloilla. Mieti, mikä voisi olla sun juttu, mitä oikeasti haluat tehdä ja missä olet hyvä. Ajattele omaa osaamistasi. Sä pärjäät kyllä. Musta tuntuu, että mä tarvin vähän aikaa kaiken tän ajatteluun. Omaa osaamisidentiteettiä kannattaakin pohtia. Hei, sori, että olin niin tyly sulle aikaisemmin. Sä oot ihan kiva, O5AT. Kiitos. Minun on aika mennä nyt. Okei. Kiitti kaikesta. Nähdäänkö me vielä joskus? Aika näyttää, Mari. Hyvää tulevaisuutta sinulle. On jotenkin helpottuneempi olo. Mullahan on vaikka mitä mahdollisuuksia, kun ajattelee tulevaisuutta. Mä saan jatkuvasti jotakin uutta osaamista ja siitä on hyötyä työhommissa. Kuule Sepi, me hankitaan nyt lenkkeilyosaamista, vai mitä?